Törkytrek, kuntolaite, nyt saatavissa jokaiseen kotiin. Osta Törkytrek, jolla on helppoa ja mukavaa suorittaa päivittäinen kuntoliikunta. Liikkeet täällä ruudussa saattavat näyttää hankalilta, mutta niitä on ollut suunnittelemassa lukuisa joukko kansainvälisesti arvostettuja tutkijoita. Liikkeet ovat hyvin hiottuja ja ne ovat täsmällisiä ja oikeita. Soita heti ja osta aito Törkytrek. Varo halpoja heikkolaatuisia kopioita ja osta aito Törkytrek. Soita heti. Eikä siinä vielä kaikki. Jos liikunta ei kuitenkaan maistu, niin saat kaupan päälle kumilihakset paidan alle.